Minä olen Manu ja tervetuloa uuden Clash Royale-videon pariin, kyllä. Clash Royale, nyt mulle tuli ilmoitus puhelin, mut joo. Eli tässä videossa mulla on nopea puhuminen ja sitten me avataan tämä special offer, eli me ollaan pikku maana käyttäjällä. Ja joo, mä oon sanonut, että mä en joo, mikki vähän lähemmälle. Mä oon sanonut, että mä en tällä akkoontilla niinku avais mitään chestiä, ostais mitään, mutta monet on sanonut, että osta silti näitä special offereita, koska näistä kumminkin saa kivan videon. Ja niin nähdään, mitä tosta tulee. Mulla on nyt kiire aikataulu, mutta hei. Siis mä siinä viime, tai yhdessä videossa sanoin, tossa videossa, mikä tulee tohon, niin sanoin, että mä en tekisi enää Clash Royale, tai niin ainakin moni ymmärti. Mä siis sanoin, tai mä en enää ihan muista, mitä mä sanoin, mutta itse mä muistelin, että mä sanoin silleen, että mä vähentäisin Clash Royalea. Mutta en mun mielestä sano, että mä lopetan sen kokonaan. Mutta joo, eli Clash Royale tulee ja mä yritän saada 1-2 videoa viikossa. Se olisi varmaan ihan hyvä, mutta sitten niinku muutakin videota. Mutta hei, nyt laitetaan puhelin, en koske siihen nyt. Avataan nää chestit. Mulla on nyt siis, mulla on huomenna koe. Mä haluan tän kumminkin. Eli tässä videossa avataan tää chesti, sit pitää aloittaa siis Road, tai no mä en laita nyt tällä Road to Arena. Mikä se 11 nytten sillä nimellä. Koska tää ei oo, mutta siis niin. Ei tarvi unsubaa sen takia, että mä lopettaisin Clash Royalen, koska sitä mä en ainakaan nyt vielä ole tekemässä. Et jatketaan sitä. Tai tätä mä näytän tosi valosalta. Mä laitan ton, mut joo. Ostetaan tää chesti hetki. No niin, maksu onnistui. Eli Super Magical Chesti saadin saavutus. Eli nyt meni muti. No nyt on äänettömällä puhelin. Sä alkoi valittaa, että hei, ostit juuri sitä ja tätä. Nyt mulla on mikki vähän häiritsevästi, mutta mulla on äänien kanssa oli vähän ongelmia. Eli joo, Giantti, ei mitään ihmeellistä, saataanko legendary. Näyttää vähän, mutta hei, Richi, tää oli nice. Eli, oho, me saatiin tänne achievementtikin. Kerätään tuolta. Noin, eli Witch, joka on täällä lovilevuissa, mun mielestä todella hyvä kortti. Niin tätä saatiin päivitettyä, saadaan itse asiassa mille levulle? 3:lle, 2 enää, niin saadaan 4:lle, se on muuten aika hyvä. Oho, level 5:nenkin saatiin tässä samalla. Ja avataan täältä nytten, täältäkin saadaan 2 epikkiä, olisiko nekin vitsiä? Okei, Chappi saatiin, sitä mä en vieläkään, tässä on niin huono levunen. Tulisiko täältä? Okei, Skele Armu, nice. Mä ajattelin, että sieltä olisi voinut tulla legendari, mutta eihän se tietenkään. Ja pyydetään täältä Chappia nytten. Joo. Tää on silti täynnä tää klääni, vaikka mä en oo... Siis niin, mä en oo ite pelannut 2 viikkoon Clash Royalea. On ollut kiireitä ja mä sanon sen, että mulla tulee nyt seuraavat 2-3 viikkoa olen ihan jäätävän kiireisiä. Että videoiden määrä tulee vähän laskemaan. Mutta sit kun alkaa kesäloma, että mä oon 2 viikkoa aika kesätöissä, niin silloin pitäisi olla ihan hyvin aikaa. Niin kun, se on niin kun, vähän osin koulussa, mutta ei tullut mitään kokeita. Ei tarvi lukea, että sit kun mä oon kotona, mun pitäisi olla aikaa. Se on ihan kivaa. Mä oon siitä innoista. Ja sit mä meen viikoksi mökille ja juhannuksena. Niin kuin mä oon nyt joka vuonna aina mennyt kaverin mökille. Ja siitä eteenpäin mä en sit itseasiassa tiiä. Et mä yritän olla mahdollisimman paljon tehdä videota aina kun pystyn. Niin. Se on kumminkin mulle tärkeetä tää videoiden teko. Vaikka nyt Clash Royale ei ollut kauheasti motivaatioa. Se ei silti tarkoita, että mä lopetan sitä. Mutta mä haluan niinku tehdä myös, koska ennen mä oon tehnyt pelkkää Clash Royale. Mä haluan nyt tehdä muutakin. Niin kuin ootte varmaan nähnyt, on tullut näitä, mitä nämä on. Sano. Näitä... Outlast-striimejä ja sitten niin. Nyt on tulossa sellainen jännä tietotekniikan projekti. Mä sit kerron siitä myöhemmin. Se voisi olla vaikka 35K-spessu. Se nyt lähtee nousuun, niin mä voisin julkaista sen. Koska nyt mulla, kun kattoo, mä voin näyttää Social Blade. Näkyykö se tästä puhelimesta? Niin. Tuolla noin. On vaan laskussa ollut. Laskussa ollut tilaajat. Se on vähän surullista. Mutta sille ei voi mitään. Tökkäsin, sori, mikkiä. Sille ei voi mitään, elämä on. Se pitää ottaa yhtenä askeleena. Mutta lähdetään taas tätä puskemaan. Katsotaan, jos me saadaan kunnon pusku tästä. Voisi laittaa Megaminio ja tollanen. Ei Megaminio, vaan Mini Pekka. Okei, olisiko toi aika hyvä pusku?
mä veikkaan, että Jepse saa siitä aivan nätisti damakea. Ja joo, mä pahoittelen, mä puhun siis, mä haluun alkaa niinku puheaihe video, jos mä otan jonkun asian ja käsittelen sitä. Kerron mun omaa mielipidettä. Mä en tiedä mitä mä selittäisin, mutta niinku käsittelen asioita, koska mä itse tykkään siitä. Ja niinku kaikki sanoo, että pitää tehdä mistä tykkää. Ja niin mä haluun sit tehdä sitä, että mä en ala tekee pelkästään, jos mä siis tietenkin mä tiedän, että jos mä tekisin pelkkiä Clash Royale-videoita, mä saisin tosi paljon näyttökertoja. Mutta onko sit se musta kivaa? Ei. Koska silloin mä en tee sitä, mitä mä haluun itse. Ja niin, sit loppuu mielenkiintoja. Sitten siinä käy sellaisia pahoja asioita, mutta saatiin tästä aika hyvin tämä. Voidaan mennä vielä, mulla itse asiassa alkaa aika loppu, pitäis 5 minuutin päästä lähteä. Niin mä editon tää sit illalla. Paitsi, no, pika-editti pitää tehdä, mä en kauheasti voi leikkaa tätä. Ja Clash Royale-video ei, en mä ehkä muutenkaan niitä oikein leikkaile. Tai ei niitä oikein voi leikata silleen. Nyt mua häiritsee, mä oon ihan valkoinen. Mennään vielä yksi peli. Pitää säätä noita, mut nyt tuli vähän kiire ja tänäänkin mä pääsen kotiin, mä nopeasti editoin sit video ja sitten loppuilta lukemista. Mulla on niinku äikän lopputyö, johon menee pelkkään niinku sen esseen kirjoittamiseen 2 päivää, mitä mä oon kuullu. Mulla on vielä 300 sivua kirjaa, josta se tehdään, niin lukematta. Hyvä minä. Taas niinku, mulla on ollut siihen paljon aikaa, mutta arvaan onko saanut aikaiseksi. No en ole. Toi oli huono paikka, oh no, oh no. Tonne näin. Mene sinne, ei. Oh no. Toi oli vähän paha, toi oli paha, mutta me saadaan samalla sen torni. Joo, vajaan puhelimessa. Tässä me näytettiin tää voittavan. Me nyt voitetaan tää tästä nopee, niin totta kai mä veen uuden pelin vielä. En tätä nyt... Totta kai meillä menee näin hyvin, niin pitää mennä vielä yksi peli. Aha. Se jäi just tollain niinku... Tuuletuskanava, sieltä kuuluu ääni, jos kuuluu jotain ääniä, jo tiedätte mistä se johtuu. Se kuuluu niinku tulis säilykepurkista toi ääni, se tulee just tolla tavalla niinku tuuletusventtiilistä. Ei oo muuten ennen kuullut, mutta aika jännä, aina oppii uutta. Voitko nyt mennä siihen gigantti ja tuhota sen tornin, kiitos. Voitko yksi lyönti siitä vaan. Se torni menee. Elää. No ei tietenkään. Eihän tietenkään nyt sä voi niin kiltti olla. Okei, noi, toi ainakin saa tosta ton. Noi hoidaltua. Tää on kumminkin voitettu peli, mutta totta kai me mennään tän jälkeen. Tää meni niin hyvin. Pitäähän mennä vielä yksi peli. Okei, tästä musta tuntuu, että tällä puskulla me saadaan tää. Jep, tällä puskulla. Tää on ihan helppo. Jotain good game. Ja vielä yksi peli, koska 3 peliä on niinku se on aika tasainen. Se ei oo niinku 2. Mut se ei oo niinku 4. 4 aika paljon. Mut joo. Joo. Taas mä oon hiljaa, mutta mä en sais olla, koska silloin tästä videosta tulee tylsä, kun mä en puhu. Ja sit mun pitäis editoida tätä, mut kun mulla ei oo aikaa. Tää on nyt vähän tällainen vähän paha tilanne. Todella paha tilanne. Mä en tiedä mitä mä tekisin ja toi teki tyhmästi. Okei. Okay. Mistenkään ne puhuu jostain rellusta. Meidän auto on niinku Renaltti. Sitä lempinimi on niinku Rellu. Aina oppii uutta. No joo, sen mä oon kyllä tiennyt, mutta te ette välttämättä oo tiennyt. Ja mitä mä taas selitän? Mä oon niinku niin kova selittämään kaikkea. Mä selitän aina kaikkea. Mutta niin, siksi on ehkä... Siksi mun kannattaa alkaa tekemään niitä, koska tyypit valittaa, että mä näis videossa selitän. Ja kun mä en oo oikein muita videoita tehnyt, niin missä... Niin en mä oo niinku... Se on ollut sillä tavalla ongelmana, että en mä sit vois selittää niinku...
mä haluun, niinku tykkään selittää, mutta mä en voi selittää, mutta sitten kun mä selitän, niin mutta jos ne on niinku selitysvideoita, niin sitä voi selittää. Ai niin joo, nyt mä muistan. Se olisi niinku, tiedätte tän Edge Speaksin te, mikä on se keskiviikon juttu, se keskiviikkovideo, mitä se tekee. Niin joku sanoo, että ai onko se sellainen, niin just sellainen niinku. Ei mulle ehkä ole tarinoita. Ja niin sit mulle tuli muuten eilen yöllä. Mä katsoin Petteri Mikkosen jotain vlogia. Mä voin linkkaa sen kanavan deskiin. Mutta tota, se selitti siitä, että joku Miisa, se oli jossain Foomfestillä, jossa oli Casey, naistat, niin Foomfestillä. Ja se siellä sanoi niinku, että Miisa oli sanonut niinku, että se halusi jotain uutta, vaikka että mummot tekis vlogeja, niin mäkin väitän, että pitäisikö kysyä mun mummolta, että haluatko tehdä videoita. Koska sillä se on kertonut mullekin paljon tarinoita, niin se voisi olla kivaa. Mutta niin, tuolla on, niin, voin laittaa äänestyksen. Niin, kertokaa teidän mielipide, haluatteko te, että mä kysyn sieltä. No kyllä on varmaan muutenkin kysyä, vaikka se ette sano, mutta ne vois olla aika jänniä, että niinku kiinnostaisiko teitä. Ja kommentteja saa aina laittaa, mutta joo. Pikkumaana voitti 3 peliä putkeen. Mä ehkä teen niin, että mä tällä alalla niinku enemmän pelailen, koska siellä mun pääkäyttäjällä mä en pärjää, mä oon huonontunut. Mä en ole enää niin terässä, mutta joo. Tällainen video tällä kertaa saatiin ihan hyvää luuttia, mutta joo. Moi.